Oikein paljon tervetuloa juuri sinulle siellä arvon katselija Merkkarin striimipelailujen pariin. Jatketaan Fable The Lost Chapters. Ja tänään niin kuin lupasin tehdä sivutehtäviä sekä käydään kalassa. Otetaan ehdottomasti Trader Massacre, tää on jälleen kerran kombo. Jos sä oot hyvis, sä otat Trader Rescuen, mutta koska te halusitte, että me ollaan pahis, mikä mua vähän ällöttää, niin mä otan Trader Massacre. Kill all the guards and traders in battlefields kuulostaa todella huonolta. Todella huonolta tehtävältä. Rescue all three of the traders held captive in bandit camp. Kuulostaisi paljon paremmalta tehtävältä. Siinä meillä on myös hoppekillin contest, mikä on... Siinä meillä on hoppekave. Grandson, joo. Otetaanpa nämä kolme tästä saman tien, ja totta kai me mennään kalaan myös sitten. Koska meidän täytyy mennä kalaan. Kalakuesti. Kalakuesti on paras kuesti. Ainoa kuesti, mitä tarvitaan. So let's kill them all. Ollaanko me saatu jotain uusia nimiä tänne, mitä voit? Mä tykkään tästä huudista, mutta... Right Maleficus, Assassin, Avatar, Liberator. Ranger. Huudi on mun mielestä aika hyvä. Se on mun mielestä aika hyvä. Pie Master on kans yksi. Chicken Chaser ja Arsface. Eipä tässä mitään siistiä. Näitä mun mielestä oli jollain muilla kauppioilla kans. Niin ja sit meillä oli se kirja sinne Oakvaleen. Mut jos me mennään Barrowfieldsiin, niin mehän on Oakvalein vieressä. Eli me voidaan siellä käydä... Käydä tota noin, niin... Joo. Ehkä me mennään joo. Me käydään se kalastus hoitamassa ensin ekana. Oi että, me ollaan ihana evil. Niin tää vie. Great Woody. Niin tuo vie piknikareen olevaa vie. Mä nopea kalastan tästä eka, koska tässä on kala. There is a fish. Fish in here. Joo, syytetään YouTube-katsoja siitä. syytetään heitä kaikesta. Yköisellä, let's go. Oikeassa yläkulmassa tosiaan näkyy tuolla. Yläkulmassa näkyy se kala-indikaattori. Age of Skill Potion. Oliko nuo, että sä saat niinku hetkellisesti? Ei, kun se antaa sulle skill experience, eikö? Mitä täällä? Picnic-area. En mä tänne halua. Mä just sä taisin sanoakin, että täällä on picnic-area. No käyn katsoa, onko täällä mitä ihmeä. Täällä on joku questia. Täällä on joku mummo. Ei ollutkaan mummo. No walking. Why isn't he walking, strange looking man? Mikä? Halo? Look, I ate the mushroom mini. They all said I'd laugh my knickers off if I ate it, and I like totally did. And like, I'm not. So far, it's a big zero of chuckles. Can you make me laugh? Come on. Like, in it, please. That was hilarious. Wow. Oh, he's just so much. Here, take these. You're like the funniest thing ever. Hello. Blue Mushroom, nice! Nyt meillä on kaksi niitä. Tätä mä en itse asiassa, tää on uutta köntsää. Uutta köntsää, kyllä mä en ole ikinä tätä tehtävää tehnyt, tai en tiedä, onko tuon tehtävä, mutta en ole ikinä tehnyt tuota. Mä en ole nimittäin täällä piknikarealla tullut käymään sen jälkeen, kun ollaan Wasp Queeni täällä tapettuna. Voinko mä antaa timantti jollekin naiselle yhtäkkiä? Yllätys timantti. Hyvissä pisteitä huumekaupasta. No, vähän pitää välillä pitää. Top tier ääni, siis mä tykkään kyllä tämän pelin ääninäyttelystä jotenkin niin överiksi vedet. Tuo oli vähän huonolaatuinen, siis niinku kirjaimellisesti huonolaatuinen. Mun mielestä tuo nainen veti aika överi hauskasti, mutta tuntuu, että mikrofoni särki aika ikävästi. Ehkä se on veetty johonkin. Lost Chapters lisäjuttuja. Tuo nimenomaan oli siis tää More Quests, mitä se mainostaa, niin se oli nimenomaan tuo. Ei mitään muuta, se oli tuo.
Ja ne on jollain Logitech headset 110 nauhoittanut tuo ääninäyttö. Se voi olla, että se oli pikkasen haukannut sientä siellä kuulen. Oli hauska. Oli hauskaa rouvalla. Mä en tykkää näistä yhtään. Siksi mä vaan tapaan ne tolleen nopeet. Tää on vähän silleen tavallaan niinku sun on vaikea olla pahis, koska saat jokaisesta taposta ilmeisesti hyvispisteet. Koska tosta tuli kans hyvispiste. Onko täällä jotain kaivettavaa? Mä oon aika varma, että täällä pitäisi olla. Ei. Tai sit se vaatii aarrekartta. Oliko tässä aarrekartta? Mulla on sellainen muistikuva, että oli. Koska mä oon aivan, siis mä, joku Mandela-efekti kuitenkin. Koska mä oon aivan varma, että mä oon täällä kaivannut joskus jo. Siis se oli vähän sitä krinkeä. Se oli vähän sitä nuorison käyttämää krinkeä. Mua edelleen vähän harmittaa, että kaikki juoksee pakoon meitä. Testaa meidän uusia skille. Niin meillä on vaan niinku yksi miekka. No mä jyrään sen. Oh, toi on ihan hauska, jos me voidaan vaan puukottaa sitä mastiksen makaa sen. Olihan tuo nyt ihan hauska. Kauan tuo miekka pörrää meidän mukana. Ilmeisesti mitä enempi leveleitä, niin sitä enempi saa miekkoa siihen sitten. Kannattaa. Ehkä mä hoidan tän jousella kuitenkin. Kompu sitä sit, just sit. Kiitos. Sataan skorpion. Yllätyskorppareita. Out of nowhere. Täällä oli kalakisa, eikö ollutkin? Siellä on joku sininen. Mikä tuo sininen? Se on vaan NPC. Onko se kauppis? Se on kauppis ehkä. Mitä sä myyt? Koska nää on mun mielestä tällä välillä... Älä juokse karkuun. Tähän bisnestä. You've come to the right place. Koska täällä mun mielestä on... Joo. Täällä on tattoo-artisteja. Noista saa skeerinessejä. Pitääkö me ottaa sitä skeerinessejä nyt sitten? 100 eurolla pelidevaus juttui. Kova. Mitä lähti? Tatuointi naamaa, sitä mä mielelläni ehkä haluan. Gryndon tattoo. Siis meidän ei tarvi olla pelottava. Mehän voi olla hyvän näköisiä, mutta me ei tarvi olla pelottava. Eikö se ole se juttu? Harmittaa olla. Toisaalta tää nostais kaikki. Mikä se oli? Se oli... Frodyo. Joku tiputti. Tää. Gryndoni. Tämä on supermieslogo rintaa. Tiputtaa scarinessiin, mutta nostaa samalla attractivenessiin. Mikä on alignment modifier? Mitä se tarkoittaa käytännössä? Mä ostan ton itelle. Ja tota. Tramp stampi, pitääkö me ottaa? Mä otan tramp stampin meidän selkään. Se näyttää ihan hyvältä. Vai olisiko tässä ollut itse asiassa tää joku fire monkey, eikä tää tuu selkään kanssa? Tulee. Mä ostan sittenkin sen. Ja käsiin on nostaa skärinesseen, mutta ne on kyllä paremmat. Hartiatattoot. Tuleeko ne jonkun tilalle? Mä otan hartiatattoot. Ne menee, ei me, okei. Okay. Jos mä otan käsitattoot tähän sitten kanssa. Meneekö ne jonkun tilalla? Ei, nekään ei mene. Okei, okay, nice. Noin, nyt meillä on tatuoin. Witchwood isn't a place to linger in. Isn't a place to linger in. Siis kattokaa nyt. Kuinka tyylikäs tyyppi meillä on kaiken kaikkiaan.
Sillä on supermieslogo rinnassa. Sitten sillä on tällaiset bandiittitattoot täällä käsissä. Sitten sillä on täällä tällaiset siistit tattoot. Sitten sillä on selästä ne fire-tattoot, mitkä menee vähän päällekkäin. Ehkä me oltaisiin tarvittu se tramp-stamppi kuitenkin. Me tarvitaan jalkoihin myös joku tatuoin. Mutta me näytetään aika tyylikkäältä. Naamaa ei ikinä tatuoin. Mä en halua. Saspelle kanssa tervehdys, ei. Hyvis pahis mittari on aligmentti. Eli se aligmentti on se tavallaan, ei. No koska tää on brittistudion peli, niin totta kai pitää olla brittilippu perseessä. Eihän sit mihinkään pääse. Kun mä mietit, määritteleekö se sen sitten, että kuinka paljon se tavallaan niin kuin nousee. Nousee joku asia. En mä tiedä. Teksiin dark leather, kyllä mä ton leatherin pidän, ja tänne laitaan sitten assassins. Ei seissins bootsit. Näyttää hyvältä. Ilmetty merkki. Ennen kaikkea brittikalsarit. Taidaan tulla kipeäksi. Ei muuta kuin kovaa lepoa, ja yötä vasten, jos löytyy jotain buranaa tai panadolia, niin yötä vasten lääke ja lepäämään. Pietarsaaren leijona, melkein pitäisi olla kyllä. Sit. Niin tälläkin näitä vaspeja. Help! Help me! They're everywhere! I can't get out! Se oli todellinen sankarityö. Tänne ilmeisesti tullaan aika alkuvaiheessa, mutta tullut vähän myöhemmin. I ain't cost me line for so long, I got me the shakes. Been eating bait worms all week. Couldn't have come at a worse time either. I've got me a fishing competition to organize. Let's go. I tell you what, I'll give you free entry to the competition. Jatkunut kaksi päivää, mikä ei auta. Muista nesteytyksen, juoda lämmintä ja tosiaan vähän kipulääkettä ja lepoa. Se on se juttu. Fishing rod, niin täältä se olisi saanut ilmassa. Joo. All you need to do is cast your rod over one of them ripples there. Joo, kyllä, joo. Selvä. Mä katson, onko täällä kämpillä mitään. Esimerkiksi, voidaanko me niinku tätä varasta? Voidaanko me tätä varasta? Onko tässä niinku mitään järkeä? Missä täällä nousee joku palkki? Koska tätä me ei vissiin voida varasta. It's mighty simple. Hero's Journey 1. Vähän kiinnostaa tuo rosmoaminen edelleen kyllä. Ammattina rosmo. Tää toivottavasti ei ole. Toivottavasti ei ole koronaa. Tää oli hirveästi. Nyt kalastetaan kaikki ylös. Vai pitäisikö me ottaa tuon, kun tuo antaa kalakuestin? Tää lähtee tää kilpailu käyntiin mun mielestä. Ei tuhlata tavallaan noita. Jaa, se käskee meidän kalastaa yhdessä. Ehkä mä otan täältä. Kolmatta kertaa testissä tällä viikolla. Itse onneksi on säilynyt. Eli, yes. Säilynyt ilman mitään sen isompaa. Ei tarvinnut testeissä käydä eikä mitään muutakaan. Onnekas siinä. Golden fish! Kyllähän tuo nyt on voitto. That's a hell of a catch. You should come back niin koko, joo, koko I'm reviving the great old fishing competition. Fishing competition. Spots round here, if the mood takes you. Pojankaan testeessä, just poika oli kaverin kanssa ulkona toisessa päivänä samana iltana selvästi yhden kaverin molemmat vanhemmat oli saanut tartun. Ei saako. Toivottavasti negatiivista ilmoitusta. Eikä pari päivää siinä menee missä. Niin onko sä, onko täällä tulossa se competition vai onko se täällä vielä? Ei se vielä vissiin täällä. Mutta tämähän taitaa olla, että sun ei tarvitse tavallaan, niin se, jos sulla on jotain kalaa siellä mukana, niin kun sä oot jossain vaiheessa kalastanut kalaa, niin se riittää kilpailuun. Ei oo totta. Ei, sain mä sen. Ajattelin, että se katkaisi just. Kello 16 tulokset tuli seuraavana aamu. Nice. 23 senttiä, 34 grammaa. Eikö se aika, halo?
34 grammaa. Mitä, eikö se palo? Huomenna pitäisi tulla. Pizza-uunissa. No niin, mitä on täytteitä? Julkinen linkkaus. Yes. Tää on parasta kalastaminen jokaisessa pelissä. Silver key, kuule. Meillä, mitä meillä on, 6 vai 7 nyt silver keyt? 50 niitä kaiken kaikkiaan, eli tässä on vielä pitkä matka kyllä parhaisiin arkkuihin, mutta katsotaan, jos saatais joskus aikaiseksi. Kyllä tää on parasta kahdenkään tekniikka tässä. 100 kultaa löytyi sieltä. Sillä nyt ei kalakisaa osallistuta, mutta ihan hyvä, ihan hyvä. Laita lamppua päälle, ei tarvi siitä. Hiirihän tässä hajoaa, kun tiedät sä niinku... Tätä left-klikkiä oikein tällä niinku hakkaa. Tämähän ei tee mitään muuta kuin hajottaa hiiren, mutta ei se haittaa. Jos se on hajonnut jotain iso kalasaalista nostaessa, niin... It's worth it. Master Chief -teemainen Elite Controlleri. Kato, saatiin viikset, Working Master sit sieltä, nice. Sairaan kallis kyllä ohjaimeksi. Nää on taas vähän tällaseen. Toisaalta jos haluaisit saa mielihyvää, niin go for it. Mä aina kannustan ihmisiä ostamaan kaikkea turhuuksia, koska monesti ne turhuuksista saa sellaista hyvää fiilistä. Welcome to this is Fisher Creek. Tää ei ollut se competition, ei. Se ilmeisesti pystyttää sen, pitääkö mun käydä pois ja tulla takaisin. Niin se laittaa kyltiin ja sitten on niinku... Jauhelia, jalopeno, paprika, chili, reilusti juusto. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Fakta on, että ei ole olemassa huonoa pizza. Tai on kyllä, mutta... Mut tuo ei ollut. Tuo ei ollut sellainen. Yksityisellä paristolla. Teikö ne maksa sit kanssa? The stoutest rods in Albion are hunting the waters for the biggest catch. Biggest catch. And I'm judging the best ones. Of course, there's now one could fish him bigger than me in my day, but it's time for young'uns like you now. Bring your fishes and I'll hand you your prizes if I think they're big enough. The sign over there's got all the details on it if you want to read them. 200 euro LED-videotykin veronpalautuksista. No, sitten kun tulee sellainen situation, ei muuta kuin ohjantotilauksia. Any new aquatic vertebrates for me to weigh? Oliko se sen kultakalan laittaa? 14G. Wow. Sorry, my lad, but it'll take a heavier swimmer to land you a prize. Aha. Why don't you come back when you've caught something bigger? Some bigger. Eikä täällä pitäisi nyt olla se kyltti, jos... Ei sitä ole vieläkään. Onpa. Albion's Anglers Association Competition. Biggest fish to date. 14G. Eli mulla on tällä hetkellä isoin, mutta 15G saa... Eikö se ollut 23G se yksi, mitä mä saan? Oi, sori. So, you got any scaly critters to strain me scales? Oh. This ain't no bigger than that scaly baby you handed in earlier, I'm afraid. Eikö se ollut joku 23G, mitä mä saan? Try fishing in the Rhine. The big ones love to get closer to the surface when it's wet. Mä koitan kerran vielä kattoa. Varaudelle kanssa tervehdys, hei. Heipä hei. Have I seen this one before? Certainly looks the same shot. Typerä. Mehän saatiin se yksi kala, se oli... Ei kun oliko se nimenomaan, se oli 23 senttiä ja se oli 14G. Eikö se mennyt niin päin? No niin, aivan pilalle. Aivan pilalle ja farssi. Farssahtava tilanne. Mä menen nopea käymään täällä, koska tänne meidän pitää ilmeisesti mennä. Tonnekin meidän täytyy mennä. Mä menen tänne. Mitä sinne Marauderin iltaan kuuluneet? Konsolin padit on mennyt ihan älyttömäksi. Pitää olla kaikki touchpadit ja gyroskoopit, joita ei ole koskaan käytä. Sit maksaa satku. Tekisivät noiden tilalle semmosen D-padin ja napit, millä tekee jotain, tulisi halvemmaksi. Ja siis ainoastaan niinku DualShockis mun mielestä. Nykykonsoleis on. Eli siis, en oo DualSense ja en oo sen D-padia testannut, mut joo. Ainut sellainen niinku, millä pärjää. Minkä kanssa pärjään. Leikkari ohjaimessa, ihan se on hyvä. Huah!
Huomasin, että mä puskin tänne kuin mikäkin. Sandari. Mitä sä myyt? Sä myyt tatuoin. Pitäisikö mä ottaa nää tatuoin? Eikö nää Scar? Mikä nää? Mä otan mieluummin nää tatuoinnit, nää käsitatuoinnit, ne on kivemmän näköistä. Oliko sulla jotain muita muuta? Lingering. Nyt. Koska mä en oo ihan varma. Tää on rinta. Pitäis mä ottaa mieluummin tuo ehkä. Tää menee selkään. Mä korvaan mun rintatatuoinnin tällä tatuoinnilla, koska tuo on ihan hullun iso ja siisti. Ja täällä olisi myös jalkatatuointeja. Ehkä mä laitan nuo jalkatattoot, nuo sitten nuo tollaset, niin saadaan vähän skäärinessiä, mutta ei ainakaan lähde sitten meiltä tuo. Ja ensimmäinen silver chesti auki. Congratulations. Elixir of life. Wow. Mitähän tuo tekee? Täällä on taas kaikki kauppia kusessa. Kattokaa, tuo on tosi paskaa. Tää saatto olla ehkä traderi, siis kauppias. Tuo, ja se kuoli. En tiedä, se voi olla, että se oli traderi. En tiedä. Mut se kuoli kuitenkin. Eli me ei pysty treidaa ikinä siltä mitään. Eikö täällä on pari uniikkiä treidaa. Vitosohjelman PCL-ohjaimeksi maksoi 65 euroa. Siis ne on kalliita kyllä. Ne on kalliita. Ja sit kun vielä tuntuu, että laatu ei aina ihan kohillaan. Poistettu Final Fantasy 7 remake, kun vika trofi tuli kerättyä. Pääpeli 4 kertaa läpi pelattu DLC 2, oli valmiina seuraava osa. Mä vähän odotan sitä PC-versiä. Vähän odotan sitä siellä. Siellä ei kesken nelosella. Siis hyvä peli ja mun mielestä se oli ihan täysin pelattava, mutta jäi vaan kesken. Se vaan jäi kesken. Mä ongin tästä nopeata vähän, koska kaikki kovat kalamiehet onkin myös tästä. Sitten ne itse kahlaa tänne pieneen lampeen. Tää on äkäinen, koska klikkas vaan pari kertaa silloin, kun se veti, niin nousi sama heti punaiselle. Elixir of life. Mitä helvettiä? Mä haluun kaloja. Mä haluun isoja kaloja. Mikä tehtävä täällä mukaan? Niin, hoppekillin kontesti. No niin. Siellä on arkku. Vähän sen. Katsotaan, voidaanko me voittaa. Voidaanko me voittaa Whisper, jälleen kerran Whisperia vastaan taistella? Yöhän on täällä taas. Joo, siis kyllähän noita on jo. Sitten vielä kaikki pro-ohjaimet, mihin saa sinne. I was just telling your friend here, the whole orchard's overrun with hobs. I could get rid of them myself, but it might be more fun like this. Whoever kills the most hobs gets the trophy, right? Selvä. I don't care how you do it, just stick 'em before they drink all my. Niin kaikkia niitä lisänappeja saa sinne niinku selkäpuolelle tai triggereitä tai niitä liipasimia kaikkea sellaisia, en mä tiedä. Toki siis jos on se mun mielestä ihan kiva, että niinku on olemassa heille, ketkä tarvii. Make sure you make every one of their deaths painful. Eli Whisperiin vastaan meillä on 3.5 minuuttia hoppekillin contest. Täällä on ollut hopen hoppeja täällä. Mä vähän käytän koode. Sekin vissiin käyttää koode. Olinkin nopeampi sankari. Nonni. Ota siitä. Saatana hobbe. Oho. Kuka löi? Ja sieltä vielä yksi. 8-1. Mä mietin, menisin just kysyä, että saadaanko me jätetty nollille jopa Whisperin.
Sä veit siitä sen viimeisen. Sä pari tappan. Mä niinku tein kovan työn ja sit se vaan niinku... Se oli niinku lolissa ADC, et se kävi lyömäs kerroin. Neljätoista kolme kyllä tää nyt on. Kyllä tää on pelattu peli. Tuo Whisperistä nyt ei ollut mihinkään. Tää, jos tähän tulee liikaa aikaisin, niin tää saattaa jopa oikeesti olla sille semi-haastava, koska Whisperi kyllä sit rektaa meillä. You won't wait for me, will you? Onneksi me ollaan sen verran kovia ja kokeneita ja koulutettuja ja komeita. Varmaan joutuu ottaa. You really don't like Hobbs, do you? Oho, sorry. Mä jyräsin vaikka sen. Joo. Joo, kyllä. Otetaan yksi Will-potioni tos vaiheessa. Okei, nyt rupee tulee näitä isoja tyyppejä. Kuole. Pää. Se pääsee tekemään tuolla yksin töitä. Paljon se on tilanne? 31-5. Tää on aika tiukka tää loppu. Se voi olla, että tota... Tässä saattaa sen tiukka loppuvääntö vielä tulla. Sori. Whisperi harmittaa, kun mä taklailen sitä tässä samalla. GG. You really taught the Hobbs a lesson. Se oli tiukka vääntö. Before they try stealing from me again. Not bad. Don't think it'll be easy next time though. I suppose the trophy is yours then. For now. Itse tykännyt tosta Series X:n D-padista, oli pakko vaihtaa Crashia pelata tässä X360-ohjaimen. Silloin se onen ohjaimen, koska 360 D-padi kauhean. Se on aivan hirveä, joo. Onko X:ssä ne taas, että ne on niinku erilliset näppäimet? 360 oli tavallaan se yksi levy, mikä silleen niinku tasapainoili. Tasapainoili, ja siitä ei kyllä tullut yhtään mitään sen kanssa. Mut joo, sellainen. Pieni sivutehtävä voitettiin. Niin se potkas se. Musta tuntuu, että tuo kanalle ensi pois tästä pelistä. Sitä ei enää löydetä. Eikö se on siellä? Ehkä. Loren mukaan se on tuo kana. Se vaan lensi se metsä yli siitä nopeat. Mut joohan tuo ohjainbisnes kyllä. Yleensäkin pelaamisessa lisävarustebisnes on aika iso juttu. Ja tavallaan mun mielestä se on ihan jees, että se on olemassa kuitenkin. Että he, ketkä siitä tarvii ja haluaa, niin voi ostaa Pro-kontrollerin lisänäppäimillä ja kaikkea sellaista, mutta upper dress, nice. Mut sit kuitenkin löytyy niinku peruspelaajille toimiva ratkaisu vielä niinku perusohjaimesta. Mut tokihan justiin se, että kun perusohjaimessakin niitä ominaisuuksia löytyy hirveästi, niin niittenkin hinta sen myötä on sitten vähän noussut, eikä ole mitään taetta siitä. Okei, nyt tehdään tää, että potkaistaan tää kana tonne muitten kanssa samaa aitaukseen. Sehän lähes melkein ykösellisin. Mitä helvettiä? Miksi me ollaan näin hyviä kananpotkijoita? Kattokaa. Nice. Se meni sinne. Se on siellä muiden kanojen kanssa. GG. Me oltiinkin todellinen hyvis. Tässä koko ajan. XS on kiekko. Ja päällä, mutta erilaiset näppäimet siellä alla. Niin just joo. Joo, kyllähän niitä saa myös ihan niinku sellaisia halppiskopioita kanssa. Ja monesti nekin on ihan sellaisia toimivia. Toki niistä sitten aina tiettyys puuttuu. Varsinkin jos johonkin peliin on lisätty joku sellainen kimmikki-ominaisuus ja sitten se ei kolmannen osapuolen ohjaimessa ei taas olekaan sitä.
gyroa tai jotain vastaavaa, mitä se peli taas sillä hetkellä haluaa, että sä teet. Niin, niin se on sitten vähän sellainen ongelmallinen, mutta nää on näitä aina. Voinko ottaa miekäisiin? Jei, hyvä minä. Ootko sä kaukkes? Me mennään... Mihin suuntaan meidän pitää mennä? Tänne. Okei, täällä kun tehtävä meille kanssa. Ja aina pitää muistaa kalastaa, jos on mahdollista kalastaa. Voitko lopettaa? Voitko lopettaa? Ei mikään järki ruveta taistele. Ruveta taistele minua vastaan. Vai onko sittenkin? Oliko sittenkin syytä taistella minua vastaan? Tekeekö tuo mun miekka mitään? Kyllä se jotain yrittää tehdä siellä. Nää on taas yllättävän kovia bändiittejä nää, koska mä katsoin, että on kyllä jopa Master Swordi. Tai niinku... Niin. On nuo vissiin Master Gearin niillä. Mä muuten kuolen. Kiitos, kiitos. Yksi sellainen fun fact, mä en oo ikinä saanut game overia. Fable ykkösessä. Ei ole koskaan tullut game over. Se, että meillä on esim. Nyt meillä on 9 resurrection fialia, eli jos heltti menee nolliin, niin me herätään saman tien uudestaan. Meillä on full hope. Mutta joo, ei ole ikinä tullut. Ikinä tullut game over. Ehkä sekin pitää kokea tässä. Voiko täällä kalasta? Varno. Jeterille kanssa tervehdys, ei. Street Fighter ei olisi tullut mitään ilman kunnon stikki. Joo, itse mitä on tullut pelattua tappelupelejä, niin analogisella ei missään nimessä. Et silloin tulee D-padilla pelattu, ja siinä mun mielestä DualShock oli riittävän hyvä siihen kyllä. Mä joskus, kun silloin oltiin porukalla mökillä, niin pääsin testaamaan arcade-stickiä, ja mun mielestä oli tosi siisti laitos, mutta se oli helvetin vaikea myös ennen kuin se oppi. Oli tosi hankala. Ihan vaan niinku vaikka perus taaksepäin. Se aina meni joko yläviistoon tai alaviistoon. Mutta D-pad on sellainen. Me ei varmaan olla vieläkään. Eikö tähän niin great evil in my sight, joo. Eli tähän tarvii nyt chicken. Crunchy chickeneit. Joku peli vaatii defaulttina motion controlit padilla. Softlockin niin voi olla varma, että... Viimeinen kerta, kun puljun tekelee. Joo, eihän se softlocki taida kyllä olla, mutta just esimerkiksi Last of Usissa kaikki tollaset niin kuin taskulampu heiluttamiset sun muut, niin nehän vaatii sen, että DualShockia heiluttaa myös. Unchartedissa tasapainoilut vaati kans sen, että... Mä en muista, pystykö sitä edes sit, niin kuin gamepadilla tai tavallaan analogistikillä. Mä en muista yhtään. Saa sanoa, jos muista. Eli kaksi tehtävää, yksi vie oikealle, yksi tuonne vasemmalle. Mennään tuonne oikealle, koska siellä on se granny. The granny. Käydään pelastaa hänen pojanpoikas sieltä luolasta. Mikä täällä on? Eikö Rose Cottage vai Rotten Cottage vai? Rose Cottage, okei. Okay. Destiny Eater. Monta hahmoa, mitkä vaatii tarkkoja kulmia. Täällä olisi just sellaista päähahmoa, Balrogkin. Grandmother Rose Cottage and Grey Booty. Hoppekave. Täällä on kalastusta myös, eikö ookin? Mitä tää halus? Tälläkin me ollaan juteltu. Mitä sä halusit? I never open on a first date. Niin, sä... I can only let someone who really... Joo. Tässä ilmeisesti on joku, että tälle pitää useasti tulla. To oven luokse. Oisko näin, koska se siitä sanoo, että ei ikinä avautu first dateille. Mä kaivan tästä, kun tässä on selvä kaivuupaikka. Silver key! Ja just tollaset alaviisto, yläviistot tai puoliympyrät sun muut, niin ne menee kyllä niinku stickillä tosi kivasti. Niissä välillä D-padin kanssa on vähän ongelmia. James, is that you? James! Oh, James is my grandson. James! You have to find him. Is the only relative I have left? Mumma Parka. Such a sweet, helpful boy.
I don't know how I'd manage without him. I knew this would happen. He's gone back to those caves. God damn it, James. I just know. He got quite a scare of the things he saw down there last time, I can tell you. But he did bring back some gold. Gold? Oh, and he found something else while he was there. I don't know what it's for, but it might be useful. Here. Hexagon key. Kuulostaa muuten ääninäyttelijä aivan Harry Potterin siltä, sitä myrtsiltä kummitukselta sieltä naisten vessassa. Se joku Myrtle, joku vastaava. Aivan saman kuin. Please find him. I don't know what I would do if anything happened to him. Melkein yhtä komea kuin itse merkki. No se. Eka päivä taas töissä saikun jälkeen. Taas sen takia, kun tosiaan viime viikolla kävin koittaas pari päivää, mutta ei pystynyt vielä. Nyt alkaa olla ok fiilis, vaikka kyllä hän tukkonen vielä. Nenäkannu 5/5. Tässä joku itsekin testaa nenäkannua, kyllä kun on tuollainen tukkonen. Saa kurlattua kaikki, on se vähän rumaa kyllä. Edelleen TikTokissa, mutta sitten siitä oli jotain, että ei kannata tehdä niin. Mutta TikTokissa oli yhdessä vaiheessa se, että lyö valkosipulikynnet sieraimiin ja pidä siellä jotain 10 minuuttia. Sitten jengi otti ne pois ja hirveä vittu räkävanat vaan tuli perässä niin kuin ja vuoti ja oli ihan järkyttävän näköistä. Voi vaan kuvitella, että selkeä aika hyvä fiilis. Mutta sitten joku lääkäri oli vissi, että ei. Mä tiedän. En mä tiedä. Mutta joo, tympää just pitkän loman jälkeen tai loman, mutta tolleen sairasloman jälkeen sitten kun menee töihin, kun on vähän taas ulapalla kaikesta, että miten homma toimii. Miten ne omat työt tulikaan tehtyä. Ottaa taas se aikansa, että pääsee. Mutta toisaalta ihan kiva tälleen niin viikon lopussa. Niin on taas sellainen kevyt palautuminen. Kevyt palautuminen työ. Joo, kyllä niissä välillä vähän sellainen meemiarvo. 42G28, nyt on aika monen vongals. Tuo pitää viedä sinne kisaan jossain vaiheessa. Niin, Johanne vähän tollasia, että en mä tiedä kannattaako niitä nyt aina ottaa ihan. Ihan tosissaan. Ihan tosissaan, mutta onko meillä combat multiplier? Kun mä en tiedä, pitääkö tän tavallaan niin kuin. Onko tuo combat multiplier sellainen, että se tavallaan on. Eli siis se nousee, kun me ollaan jatkuvassa taistelussa. Kun me saadaan yhdistettyä, varsinkin sillä flourish-hyökkäyksellä, kun me saadaan yhdistettyä hyökkäykseen, niin se combat multiplier kasvaa koko ajan. Niin onko se sellainen statti, mikä meillä jää sitten niinku historiaan tavallaan, että okei, sä sait sen korkeimmillaan vaikka 40. Vai onko se sellainen, että mun täytyy nimenomaan taistelussa saada se johonkin 30 ja sit äkkiä juosta tälle ovelle. Koska sinähän mitään järkeä, kun tässähän korkeimmillaan on tyyli jotain 4 niitä hoppetyyppejä, niin niillä saa oikein kasvatettua sitä. Kurpalle kanssa tervehdys. Ei porne ei ole tänään. Varmaan huomenna 24:ssä niin porne. Huomenna tosiaan 24 tunnin striimi, mikä on täysin turha sanoa tähän YouTube-nauhalle, kun kaikki innostuu ja sit siitä on vuosia. Ja tää striimi. Toisessa rokotuksessa tänään sitä ollut perse, ollut saikkupäivä. Itällä oli tosiaan toka rokotuksen jälkeen, että ei ollut onneksi mitään. Eli näin, tätä kun saadaan, niin tuolla vasemmassa yläkulmassa nousee meidän combat multiplieri ymmärtääksen. Joka taitaa olla nyt niinku, onko se 10 nyt sitten, nyt on 11. Laitanpa valon päälle, näkee että. Jos mä osun näin. Niin onko tuo tavallaan, että tuo 14 jää mulla silleen jonnekin niinku muistiin? Vai? Nyt se taas putos. Sä aina ottaa iskua, niin se puto. Valitettavasti. Kyllä se jää highlightit sen. Legends say it's full of their stuff. Niin mikä tää tyyppi on? Well protected too. They caught us and stuck us in cages. Been taking us away one by one ever since. I don't know what they did to the rest. But I heard screams that'd chill your blood. But hey,
Less people, bigger share, right? So, what you say we go looking together? Mutta onko se ultimaattinen pahis, että mä tapaan ton? Joo, tämän banditin kanssa. Can we go faster? These caves are filled with orbs. Jos tuo kuolee, niin mua ei kiinnosta ollenkaan siinä vaiheessa. Siis nää oikeesti nää... Mä sanoin niistä viimeksi, mä sanon taas. Nää molskahdusäänet. Mä en tiedä, ne on jotenkin niin sellainen niinku legit. Mulla tulee tosi kesäinen fiilis. Oota. Miksi mä saan sitä? Just tuo blubum. Tuo. Tuo on jotenkin tosi sellainen niinku... Mä en tiedä, mulla tulee hirveä kesäinen olo. Kesäinen olo kuulee. Blubum. Se on mulla aina ollut. Tosi hyvä. Tosi hyvä plumpsis. Ehkä niinku paras plumpsis. Videopeli plumpsis ikin. Otaanko sen miekan käyttöön? Kiitos. Osuispa johon huidon täällä vaan niin vilmaa. Mä koitan tän luolan aikana saada ton multiplayerin jollakin tasolla. Oh, palo. Wheel energia on ihan hyvällä mallilla, ei mitään hätää. Ihan hyvällä mallilla, vähän on loppuus, mutta ei se haittaa. Ei, sit sieltä tuli joku tyyppi ja löi mua. 11. Se oli jossain... Se banditti kuoli jo. Olipa perseestä. Olipa perseestä. No, enempi jää mulle juttu. Ehkä mä otan yhden tollasen Will Potionin kanssa. Tää tuli seinän läpi, mä näin kaiken. Tai oven läpi. I saw it all. Koska niin, nyt se taas putoo tuo. Eli mun pitäis tavallaan se kombo saada niinku korkeelle. Efektiin saa myös pöntöllä. No jos, oikein hyvät sä. Jos tulee sellainen mehevä hyvä. Sehän on sit vaan pelkkää voittaa. Rankasee kyllä tosi kovasti. Vaan. Täällä lyö sinne. Miks sä löit mua? Kuole. Kiitos. Viis. Poseidon suunnalla pöntöläistö, jos kuuluu asia. Sillä on ollut aika muikee kyllä. Kai nyt jengi laittaa paperia sinne pönttöön ennen kuin rupee skakaloimaan. Muutenhan just nimenomaan tulee Poseidon isät koko ajan. Siksi on kiva laittaa vähän paperia sinne, ettei tuu. Teflon kakka on paras. Mikä on teflon kakka? Tää meni taas yllättäen kakkakeskustelua. Ja mikä siinä? Mikä siinä on, aina menee? Niin, ei tarvitse pyyhkiä lainkaan aivan. Siis ne on jotenkin, tää on taas sellainen, jos sä sanot, että ne on harvassa, niin sit tulee silleen, että laita ruokavaliosi kuntoon, niin ne on joka kertaista. Mut joo, siis jotenkin tuntuu, että on... Se on se hetki elämässä, että ehkä Jumala sittenkin on olemassa. Sellainen täydellinen hyvä kaka. Sit sä pyyhkäset kerran ja paperi on puhdas. Sit sä vaan silleen niinku lähet pois ja high five siinä oven ulkopuolella olevalle tyypille, kuka ikinä siinä onkaan. Otatte selfieä ja aivan paras hetki. Paras hetki elämässä ehdottomasti. Paremmin kuin lotto voit. Kiitos. They're all dead.
siinä kuin valtaistuin melkein. Pitää alusta ja syvyyspommi, miten menoks ei saa. Vähän kyllä raja. Oikaisee, kun antaa Poseidonin pyyhkiä, mutta eihän toimi. Mä edelleenkään, siis mä fanitan bideetä, eli käsisuihkua tosi paljon, mutta jostain syystä. Mä en tiedä, onko tuo mun käsisuihku sit tavallaan, että se on sen verran leveämpi. Flame augmenttia 500 kultaa. Sen verran leveämpi, että se ei tavallaan niin kuin osu siihen kriittiselle alueelle. Vaan se niin sanotusti kastelee posket. Eli se on vähän niin kuin sen bideen vika. Se on vähän liika laajalle alueelle suihku. Se ei taas toimi oikein hirveän hyvin siihen hommaan. Tällaiseen, jos nyt mennään tähän keskusteluun. Mä ajattelin, että me mennään huomenna vasta tähän keskusteluun, kuitenkin 24 tunnin striimi, mutta eipä vissiin mennä. Oikeesti Pese, mä maksan sulle rahaa, jos sä tuot sellaisen bideen, tai sellaisen pönttö, mikä asennetaan pönttöön sellainen. Mä maksan sulle rahaa siitä. Tai tuo koko pönttö. Onko se James? What the? Aika hyvä pylly tuolla. What do you want? You wish to take the child? I will not give him up. The sacrifice must proceed. Provide an alternative human and I may release him. Se olisi ollut se bandiitti siihen. Hei, tähänhän me tuodaan joku toinen ihminen kyllä. Eikö tuodakin? Tuodaan. Nyt ruvetaan pahistelemaan. Joo, sä kuolet kohta kyllä, mutta mä käydään hakemassa toinen ihminen tänne. Koska meidän täytyy tehdä sacrifice. We are evil. Tullista sit kiva tulla, kun pönttö. Ja siis mun hammasarja on joutunut tulliin, mua on vähän vituttaa. Mun quip hammasarja on tullis. Koska kaikki itseään kunnioittavat ihmiset tilaavat hammasarjansa Yhdysvalloista. Ei mitään järkeä oikeesti. Käynyt sellaisella pöntöllä, missä oli bide, musa ja renkaan lämmitys, nippon superior. Ai että. Tää on sellaista herroiksi elämistä. Eli me tarvitaan joku NPC jostain. Joku NPC jostain. Missään tässä olisi lähempänä? Ilmastoystävällinen hammasarja. Oh, on kyllä. Lentorahdilla tulee tuolta kuulua. Olisiko täällä ollut? Niin, hammasharja. Niin, ei tulleenkin. Abandon. Ei. Kyllä me pysytään täällä. Pysytään täällä ehdottomasti, jos siitä tulee Abandon Quest. Mä haluun mennä tänne päin. Pääsenkö mä tänne mennä? Joo. Mitään laittomuuksia, vaan luuko jo mun japanilainen soittori, se biisi lähtee soimaan. Jatkakaa. Miksei täällä oo NPC:tä silloin, kun mä tarvisin tänne NPC:n? Koska mä haluun nyt hurmata jonkun ja sanoa sille follow. Ja sen jälkeen viedä tonne luolaan se. Ja uhrata se jumalille. Et me saadaan se lapsi pelastettu. Ei. Tää antaa, ei perse. Mä en pysty tekemään tota. Tai siis mun täytyy tappaa, eli mun täytyy tehdä hyvisversio tosta. Dimp-hammasarja. Nyt lopeta tollaan. Se on quip-hammasarja. Quip! Ei mikään dimp. Quip! Sisullekaan se ei taas. Joo, täällä pahis yrittää jatkaa faabeli. Tuun jatkaan MGS5:sta ehdottomasti. Meillä on edelleen, se on kesken sekin, mutta me aloitettiin vähän niin kuin alusta se täällä striimeissä. Vetää kronologisessa järjestyksessä kaikki Metal Gear Solidit, kuten aikaisemminkin oli tarkoitus. Kolmonen ollaan pelattu läpi ja Peace Walker ollaan aloitettu. Talk to me once you got... Voi vaan löydä oven kiinni. Mutta, siinä mä päätin, että mä pelaan Portable Opsin kanssa. Niin nyt me ollaan vähän niinku backlogissa odotettu sopivaa tilaa, että me voidaan ruveta pelailemaan Portable Opsi. Joten joo, kyllä me pelataan kaikki. Koska on kuitenkin hyvä videopeli kyseessä. Ja sitten totta kai niin kuin kronologisessa järjestyksessä. Portable Opsia, Peace Walkeria ja
Ground Zeroesia ja Phantom Painia ja mahdollisesti ehkä jopa Metal Gear ja Metal Gear 2, koska niitä mä en koskaan pelannut. Se saattaa olla mahdollista, että mä ehkä pelaan myös ne. Ja sitten ykkönen, kakkonen ja nelonen. Se on se juttu. Mä menen tästä nopeen. Mä en tapa ketään, vaan nopeen. Täälläkään ei ollut enää ketään. Täällä mitään toista bändiä. Joisko tää on toinen bändi? Mikäs Vitoina on kyllä tosi hyvä peli. Tosi hyvä peli. Se on ehkä vähän sellainen niin kuin kerronnallisesti kokonaisuutena vähän heikko Metal Gear Solid, mutta pelinähän se on aivan mestarillinen. Sitä on tosi hauska peli. Ja kiitos, toivottavasti oot viihtynyt sen parissa. Ja se valitettavasti vähän kesken jäi kyllä, mutta eiköhän jatketa sitä jossain vaiheessa. Tai siis aloiteta alusta se. Ja veetä sit uudemman kerran. Mitä jos me tapetaan se lapsi? Ootko te miettinyt sitä? Siis koskaan hän ei ääneen saa sanoa noin. Jokainen meistä on varmaan miettinyt sitä, mutta koko ei saa ääneen sanoa sitä. Mutta mitä jos me tapetaan se lapsi? Koska me ollaan pahis kuitenkin. Te halusitte pahiksen. Jampele, hyvää iltaa kanssa. Halusitte pahiksen ja pahiksen minä teille deliveraan. Jos on mahdollista tappaa lapsi, niin voidaan me tappaa lapsi. Mä juttelen sulle. Se näkyy muuten. Oho. You wish to take the child? I will not give him up. The sacrifice must proceed. Tää on tosi paska. Provide an alternative. Ei, se me ei saada. Mitäs mä tapaan sen? Voidaanko me vaan tappaa? Hey, get me out of here! Okei, tää on bugannut. Sillä pitäisi olla se suojakenttä siinä ympärillä, mutta se on bugannut. Me joudutaan tappaan tuo sitten. Eli tästä tuli taas hyvis. Nyt täytyy sanoa, että nyt ei ollut Peter Molyneux niin sanotusti. Sehän antoi sen yhden bandiitin sinne. Mut se kuoli heti alkujansa. Me olisi pitänyt vissiin sitten laittaa silleen, että wait. Ja sitten tulla myöhemmin hakemaan sen. Sehän kuoli ihan alkuunsa. Joten... me joudutaan tappaan tuot. Eli tästä tuli hyvis loppu nyt sitten. Eli me ollaan hyvis joka tapauksessa. Aveas näytös kotiuduttu. Miten Fablet syynyt? Täällä on syynyt ihan hyvin. Finlandmankille kanssa terveys. Muhja uunissa kauemmin koimalla vapaammat kädet, niin olisi tullut, voinut tulla paljon parempi. Tai sitten se, että se olisi saanut muhia uunissa, mutta sitten ehkä Kojimalla ei olisi ollut niin vapaa kädet, mutta se, että tavallaan että se ei olisi ollut ehkä Konami, kuka siellä ruoskii takana, vaan se olisi ollut ne Kojima Productionsin apukaverit, jotka ruoskii Kojimaa, koska Death Stranding on hyvä esimerkki siitä, että silloin kun Kojimalla on liikaa vapautta, niin lopputulos ei ehkä aina ole ihan sellaista selkeintä mahdollisuutta, mutta tosi hyvä gameplay, mutta, ja paikoitellen tosi hyviä tarinahetkiä, mutta kyllähän se valitettavasti kokonaisuutena on vähän sellainen. Oh, Värno. Joo, me jouttiin valitettavasti tappaa tää. Tosi ikävää, että tää antaa mahdollisuuden, mitä nyt? Niin, mahdollisuuden tällaiseen uhraukseen, mutta sit se ei tarjoa sulle NPC:tä tänne alueelle, kelle sen uhrauksen voisi toteuttaa. Joten mä ammun sitä kerran päähän nuolella, koska mä olen todellinen sankari. Mistä nää hoppet tänne? Saatana hoppe. Voin mä löytää poikaa kerran nyrkillä, koska... Noin. Mä sain yhden pahapisteen siitä, ja se mä nauran ilkeästi. Näin. Noni. Voinko mä nyt tappaa ton skidi? Voinko tässä tappaa skidi? Hei, chatti, minkä takia te teette mulle tällaisia juttuja? Valtava avoin maailma oikein tuonut siihen peliin mitään. Se toi pelillisesti siihen peliin, mutta se ei tarinallisesti. Mun mielestä aina avoimen maailman pelit on tarinallisesti heikkoja. Tai kerronnallisesti heikkoja, koska se kerronta on pelaajasta kiinni, miten se etenee siellä. Niin, se on vähän sellainen kaksipiippunen juttu. En kannata väkivaltaa, mutta lapset peeksi. Death Stranding oli kans sellainen, että siinä oli hetkensä, mutta se oli vähän sellainen, se oli liian kompleksi peli. Vaikka se ei oikeasti ollut sellainen, mutta se kertoo asiat vähän. Ah.
Se kuoli! Eikö siis tuli fail? Kyllä mä sen tiesin, että se kuoli, mutta se tuli failure. Eli reloadi. Okei, eli tätä ei voi tavallaan niinku iivelinä vetää. Nonne. Onko tää koko questi uudestaan? Mutta jos koko questi on uudestaan, ei voi olla. Tavata auto, se ei vie koko. Ei siis joo, se oli väärä reaktio siihen. Se oli väärä reaktio siihen, mutta... Ei, se oli... Okei, no nyt me tehdään se sit sillä tavalla. Tehdään sillä tavalla, mä otan nauhoituksen pois. Täällä taas ollaan. Tällä kertaa tää tyyppi on hengissä. Nyt mennään katsomaan, mikä on lopullinen setti. Viime kerralla ei auttanut se, että me tapetaan lapsi. Sekin on pois. On. Ei oo mitään backlogia. Tykkäät sitä ei koskaan tullut tuota hahmoa tuohon screeniin. Porne on takas listoilla, ehdottomasti. Noni, nyt. Sieltä tulee. Replace the boy with your follower. Yöse. Mä haluan nähdä, mitä se tekee sen. You backstabbing scum! I'll get you for that. I hope the Hobbs rip your sticking eye out. Hello, Hobbs. Tulkaa tänne, että mä lyön tota satana keijua. Eikö tää ollut niinku... No eihän se nyt sinänsä ollut ultimat, siis... Mistä näitä tulee? Miksi näitä tulee tänne? Älytön tilanne. Siis tää on älytön määrä näitä. Lopettakaa. Loputtoma mä... Tää on kyllä välillä vähän tällainen tää videopeli. Hiiio! Hyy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 
aivan persestä. Kiitos. You're now renowned enough to use the sexy hero pose. Sexy hero pose. Lapsi, tule tänne nyt, saatana lapsi. Minkä takia sä tuut tänne vielä? Tää oli aivan hirveä tilanne, etten sanois. Nyt lapsi, minkä takia sä lapsi lähet karkuun? Seuraat mua nyt. Nyt, hei. Wait. Eiku, mitä vittua? Eiku nyt tuu... Oi luoja. Tässä voi kalastaa. Mä kalastan nopeeta tässä. Tässä, missä oli kala? Tässä oli äsikö ankkuri? Eikö ankkuri, kun siinä? Vittu taakin. Tää farssi. Tulin tänne pohjavesiin vähän kalastelemaan. Tosi ylpeä. Ja yköisellä nousee aina. Aina nousee yköisellä. Ja siellä on jotain hyvä. Tää oli aika vonkaalle. Tää painaa jo kuitenkin kilo. Nyt, hei. Nyt lopeta. Wait. Wait. Minkä tekemään saa sua... Tässäkin voi kalastaa. Ai vittu, on kyllä aivan hirveä videopeli. Ei! Se olisi ollut iso. Se olisi ollut valtava. Joo, siis saa, jos tota tarvii lapsenvahtia, niin ottakkee... ottakkee yhteyttä. Mä kalastan kerran vielä ja sit me lähdetään helvettiin täältä. Mä katon tuleeko tuo lapsi mukana tuolla sit. Mä toivon, että se tulee mukana, koska meidän pitää saada se pois täältä. Fish. Lapsi hiljaa, seuraa mua.
Tuu nyt mukana. Mä söin yhden toisen piirakka. Yksi pala piirakkaa, kiitos. Mä toivon, että se lapsi on tässä nyt oven toisella puolella, että se olisi pavannut tänne. Tosi ärsyttävä lapsi. Tumpella kanssa oikein mukava ilta ja kiitoksia. Okei, nyt hei. Wait. Nyt paikka. Mä tapaan nää sillä aikaa. Ehkä. Kiitos, kiitos. Meillä on muuten älytön määrä kokemusta. Sieltä tulee vieläkin väkeä. Se on kaksi tyyppiä ainakin. Follow. Follow. Mä syön yhden porkkan. Terveellistä syödä porkkan. Älä mene sen lapsen kimppuun. Ainoastaan minä saan lyödä sitä lasta. Muistakaa se. Se on minun tehtäväni lyödä sitä lasta, ei teidän tehtävä lyödä sitä lasta. Come on. I never wanted to come here in the first place. Metrin kalakapaino reilu 4. Niin, kun sitä mä just meinasin, että onko näissä mitään järkeä näissä pituuksissa ja painoissa. Doesn't make any sense. Että sulla on metrin kala, joka painaa muutama 100 grammaa. Mihin helvettiin te nyt meitä? Okei, tuo, mun täytyy nuo velhot saada kyllä. Okei, lasta hakataan. Älä juokse sinne, kun juokse sinne. Lasta hakataan, joku muukin kuin minä. Kattokaa nyt jumalauta tätä clusterfuckia. On. Tää on aivan ridikilläs tilanne, aivan ridikilläs tilanne. Mä en tiedä, onko tässä joku skaalaus tavallaan, että mä oon liian korkealla levelillä täällä tai jotain. God. Leave the kid alone. Vittu sun kanssa. Opeta. Nyt, okei, musta ehkä jopa tuntuu, että mun kannattais ehkä jopa... Koska tuo lapsi ei todennäköisesti tuu selviämään tästä. En oo varma. Voitteko kuolla? Oliko siinä kaikki? Nyt, lapsi, mennään. Voinko mä antaa sulle jotain? En. Mä ajattelin, että mä voisin antaa sulle vaikka potioni. Helpottais helvetisti elämä. Lopeta, kuolla. I think it's just up here. Joo, mennään nyt. Mennään nyt äkkiä pois, tai mä tuun luuttaan tän myöhemmin joskus. Mennään äkkiä helvetin kautta. Look, you can see the light. Yay! James! Quick, I've had enough of these caves. Me pelastettiin se James ja aivan helvetin perseestä. Nyt mä koitan jutella. En koita. Mä koitan jutella tällä. Haista kakka. Haista kakka ovi. Noniin, James. Follow. Onko se bukassi? On tää kyllä. Hyvä lapsi. Beat the way. Just over here. God damn it. Wait, you're not gonna leave me with her, are you? You think the nymph was bad. My granny is worse. Whose idea did you think it was to go into those caves in the first place? Well, I'm not standing for it much longer. First chance I get, I'm out of here. I'll have to pick up a few things first, though. And I suppose you want your reward. Don't tell her what I said, though. Come on. Voidaan me snitchaa tuo poika. Mikä on niinku ultimaattisen pahis?
made it. Go and see if Granny's there. Nonny and Granny. Oh, thank you for returning my grandson, Hero. James, come here and give your granny a hug. Hey, easy there. Saanko nähdä mitään toiselle? Olipa kirkasta täällä, otan täkkiä. Hey, what's going on? Mä varastan tän kirjan. I demand you stop right now. Olepa hiljaa, mummo. Mä lyön sen. I have chores for you. Why are you running away? Kun mun mielestä tässä pitäisi tulla sellainen dialogi, missä tuo jotain sanoo tuo sieltä mummolle. Tai siinä jotain niinku kuulis jotain hämäräperäistä tuosta taustalla. En tiedä. Voi olla, mä muistan väärin. Se on aivan mahdollista, että mä muistan väärin. Sen verran pidempi jakso on kyllä varmaan tulossa. Me mennään juokseen sinne kalakisaan ja mä annan ton mun kalani sinne ja katsotaan voidaanko me se tota noin. Paksille oikein hyvä tila, etkö sinne kanssa. Hei, kiva. Kiva, kiitos kun olet messissä. I shall do your bidding. Ja nyt tää on täynnä NPC:tä, tää mesta. Niin, mä olisin kenet tahansa näistä voinut hurmata ja viedä sinne uhrattavaksi. Mut ei. Ei onnistunut. Älkää ottako kuotee tosissaan. Mä en tiedä, mistä ne on tullut. Minulla ei ole osuutta eikä arpaa näissä kvöteissä. Yksi sidequesti jäi tekemättä kyllä vielä. Tässä meni sen verran paljon aikaa kyllä. Pallomobiilille kans oikein mukavaa. Mukavaa iltaa sinne. Eipä hei. Ja semi-kohta ihan tässä just ollaan lopettelemassa. Mä koitan tän jakson saada purkkiin ja sit varmaan sellaiset loppulöbinät. That's about it. Sori, mä nopea pusken tästä ohi. Kun mä en jaksa nyt tapella. Et sinä nyt täällä tappaa näitä saatanan raidereita. Ja nyt ei sinänsä mua pitäisi haitata, mutta... Kyllä pieskään. Halo? Siellä kuuluu jotain mörinää, sinne on vissiin tullut trolli. Internet trolli. Lopeta minun lyöminen. Crunchy chick nice, let's go. Noita tarvitaan, koska meidän täytyy olla todellinen true evil ja meidän täytyy syödä niitä ihmisten edessä. Mut joo, nyt kävi näin. Eikö? Joo. Mun mielestä joo. Joku näistä kauppiasta, eikö tässä ollut 4? Mun mielestä yhdellä oli vihreä se sellainen ympärillä, mikä tarkoittaa, että se oli traderi ja se taisi ehkä kuolla. Eli... Meillä ei ole kauppiasta täällä nyt sitten. Mitä helvettiä tossa tapahtuu? Ja nyt nää kuolee tähän kanssa. Ei kuollutkaan. Joo, siinä taisi olla yksi näistä tradereista. Tripperiin. Ja sit kun monesti näillä, just nää kauppiaat, mitkä kulkee täällä ympäriinsä, niin niillä saattaa olla niinku tatuointikortteja tai hiuskortteja, mitkä on vähän sellaisia ns. Niinku uniikkeja, mitä ei löydy ihan joka paikasta. Niin se on hirveän ikävää, että ne sit myös niinku kuolee näissä. Mä en tiedä, spavnaanko ne takaisin vai mitä. Ja kai niitä varmaan sit niinku kaikista kaupoista löytyy kans sitten loppupeleissä. En minä tiedä. Mä menen tänne nopeeta. Mut niin, jos haluaa olla pahis, niin pitäähän totta kai silloin tota noin tappaa neit. There's plenty more fish in the streams. No nyt, mutta sit taas toisaalta, niin kun niistä on hyöty itellään. Any new aquatic vertebrates for me to weigh? Nyt ota se metrin kala, mikä... Mitä? Your biggest fish is -2. Mitä?
What the? Minkä takia tää peli nyt tekee mulle tällaisia? Mitä tää tarkoittaa? Miksi tää... Kaamme nyt jonkun palkinnon tostakissa. Monkfish be prized! That's a true monster! That makes your first prize the top one! Ei. I guess that means you'll take the second and third too. A hat, a rod, and a silver key. A true seafarer's bounty. Ei. Sä saatiin, ui, Rod of Champions, nice, maistu ja sirvel kii vielä siihen. Mikä nyt voi kiinnostaa, miltä tää näyttää tää. Joo, wow. This year's winner hood with the fine catch waden. Siis jotain mustasta aukosta nyt vedettiin kyllä jonkun näköinen lahna. Ei siinä. Voitto on voitto. Voittajan on helppo hymyillä. Me saatiin kuitenkin... Mä menen nukkumaan sun sänky. En voi mennä nukkumaan sun sänky. Voinko mennä nukkumaan minnekään? Mä menen... Battlefield. Mä menen Oakvale. Print screen moment. Mennään tänne nukkumaan ja tehdään se questi sitten ensi kerralla. Eli mennään tohon naapurin tappaa väkeä. Koska me ollaan pahiksi ja meidän täytyy tappaa kaikki. Se lukee säännöissä. Otetaan taas täältä satasen sänkyjä. Hyvät tirsat. Eikö se joku nukkuu siellä? Sori, mä enpä luo. Nähnyt sillä ketään. Meillä on 14 tonni, me voitais ostaa tota... kämppä jo kyllä nyt. Me itseasiassa voitais jopa ostaa tää kämppä, eikö voitaisikin? Ja joku näistä naisista tulee olemaan meidän vaimo. Kas siellä taas ne katutappelit juoksee paniikissa. Kaikki lähtee koteihin. In nights we fight. Tää on hukannut kotiinsa. Se on ihan varma, missä se on piesty niin pahasti, että se on menettänyt muistinsa kai. Mutta ostaa meidän lapsuuden koti. Kato, se kävi sammuttamassa valon. Ihan kiva, miten näillä. Meidän lapsuuden koti. 5 000 Kyllä. En halua. Ja tota, paljon meillä on 10 000 2,5 3,5 5,000 maksaa seuraa. Vähän kuule dekoroidaan tätä. Ja tämän voisit laittaa myös vuokralle, jos haluaa. Mutta joo, me nyt ostettiin pari sisustusversio tästä. Tai niinku koriste, decoration. Eli huonekalu. Se paras ilmeisesti maksaa vielä sitten lisää. Meillä on enää vain 3 000, niin ei valitettavasti voida. Mutta joo, tässä voi siis ruveta tekemään bisnestä. Kaupat voi ostaa, taloi voi ostaa, sitten voit lähteä vuokraan niitä taloi. Ja mun mielestä kaupat tuottaa sulle massia. Ja kakkosessa ja kolmosessa veettiin vielä pidemmällä. Et siinä kolmosessa varsinkin on vähän sellainen, että jos haluat niinku true hyvän endingin, niin sun vähän niinku salaa täytyy tehdä sitä, koska se on typerä peli muuten. Mut hei, kiitoksia aika paljon seurasta. Mun nimi oli Merkur, tämä oli palanen Fable The Lost Chapters. Ensi kerran kun pelataan, niin mennään tuohon naapuriin, mennään tappaan sinne kaikki. Ja sit varmaan voitais ehkä tota noin, niin, päätarina taas vetää vähän eteenpäin. Joo. Mutta ei mitään. Kiitoksia kaikille seurasta. Pysy mahtavana niin kuin oletkin ja nähdään seuraavissa jaksoissa. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!